Mihin se kello on? 8? Ei, kun 8 tuli taas toinen. Tää on niinku Someron vastus, nyt huomenna joku. Kuka jätti joulun? Ollas pöydällä. Coming right up. 2007 syyskuulta Etelä-Rinteellä. Hyvä vuosi. Sehän juhlapullo niin sanotusti. Näkyy oikein tässä maistajana. On vaan korki. Maisteri Sandman. Jyrkkää välää. Vanha. Ammattilainen. Ammattilainen. Otetaan uudestaan. Onko pienin lava, missä on oltu? Ei, missä on pienempi? Taisi olla Turussa ja mikä se oli vittu. Ei nautaa niinku se toinen. No mitä rehtori? On aika selvää, että millä meidän bändiä markkinoidaan. Ja eilen. Mä olin kattonut vanhaa lippejä. Nää ei kyllä pärkii Voit sä Hepo vielä toistaa tähän nauhalle, että mitä mieltä sä olit tosta Mootronista? Ihan hirveetä paskaa. Mitä sä... Mihin piti kattoo? Se meni jo. Mihin? Vai meni jo? En kommentoi. Mikä me hääbiisi soi? Toi oli hyvä. Oliko se kuullut tonne noin? No, niin miten se meni? Luma. No, oliko hyvä ilta?
semifinaalissa ja odotellaan Stanleya ja Mollygrow-sappia paikalle, koska tässä on ihan helvetillinen kiire tehdä soundcheckia. Me soitaan ekana, kun meidän pitäisi tsekata viimeisenä. Tältä niinku näyttää. Tässä on niinku aika kuuluisa bäkkäri. Se tilaa enemmän ylöspäin kuin sivulle. Täällä on kiva. Täällä on neljä ruuvia, jotka löytetään ja sit nostaa sen ylös ja ruuvaa ylimmäiset kiinni. Ja toi avain löytyy basaripedaalista. Toisella puolella. Helvetin monimutkaisen kuuluu. Meillä on nyt tää video, niin me voidaan... Epäilet näin selvästi. Mä epäilen, mun ei tarvitse. Mitä sieltä taas löytyykään sitten? Ha ha ha!